teknistä säätöä, mutta ja nyt meillä on mukana lähitapeilussa Hanna Kurikko, markkinointi- ja viestintäpäällikkö. Kyllä vaan, kyllä, ihan oikein. Ja sitten vielä jos saadaan tuo ensimmäinen kalvo, mitenkäs se menee. Taas mennä tonne ja... Ja mistäs mä vaihtelen sitten kalvoa? Tosta vaikka. No niin. Yes. Ja nyt Hanna Kurikko. Kiitoksia. Lähitapiola. Kiitos. Oikein hyvää iltapäivää kaikille. Teillä on ollut suht pitkä vero rupeama tässä aamupäivänä ja alkuiltapäivästä. Mä en puhu hirmu pitkästi. Mä tuon vaan Lähitapiola Pirkanmaan terveiset tähän lopuksi. Eli mä olen Hanna Kurikko ja sen verran itsestäni, että Lähitapiolalla mä oon ollut vuodesta 2020 ja aika vauhdikasta on sekä töissä että kotona, kun mulla on 1,5-vuotias poika. Semmoinen oikein johtaja, joka aika lailla määrittää tällä hetkellä sitä vapaa-aikaa. Tuttua on jonkin verran maatilayrittäjyyskin siinä mielessä, että en päätynyt sille alalle, mutta osaan ajaa traktoria ja olen vähän hukka kauraakin keräillyt. Sitten elämän polut vei muille teille ja nyt on sitten ihan konttorihommissa täällä Tampereella. Lähitapiolasta sen verran, että mehän ollaan aika suuri ryhmä. Meillä on 19 itsenäistä ja paikallista alueyhtiötä. Se tekee sen, että pystytään aika kivasti määrittämään sitä omaa tekemistä täällä Pirkanmaan seudulla. Pyritään siihen, että meidän palvelu on meidän arvojen mukaista, hyvän tahtosta, intohimosta ja rohkeeta. Ja totta kai niin, että meidän omistaja-asiakkaat saadaan parhaalla tavalla palveltua niissä elämän poluilla, turvattua se kaikista tärkeimmät elämän mutkat. Kaikki meidän asiakkaat on omistaja-asiakkaita. Se on tärkeää, että jokainen asiakas on omistaja. Maatilayrittäjistä sen verran, että ollaan hyvin iloisia siitä, että meillä on siis markkinajohtajuus ja toisaalta vielä parempi juttu meidän kannalta on se, että lähes 80% viljelijöistä käyttää Lähitapiolan palveluita. Kuitenkin kaikista iloisimmaksi meidät tekee se, että maatila-asiakkaat arvostaa meitä Suomen parhaaksi finanssialan toimijaksi. Halusin tähän esitykseen koota muistutuksenomaisesti MTK-yhdistyksen jäsenedut. Eli kun teillä on aina tuo maatilavakuutuksesta 10%, niin muistatte sitten myös sen, että jos teillä tehdään huolenpitokäynti ja maatilan turvallisuuskartoitus, niin se etu on jopa 15%. Ja toisaalta, jos teillä on sijoituksia 10 000 euron edestä, niin silloinkin on sitten 15% alennus. Kotivakuutuksesta saatte aina 10% alennuksen. Ja jos on henkivakuutus, niin siellä sitten tämä älyhenkivakuutus tuo teille lisäturvaa siinä mielessä, että saatte 2 vuoden välein First Beat-mittauksen. On tosi hyvä etu siinä, että tulee sitä omaa kuntoa ja jaksamista sitä kautta kartoitettua. Ja saatte vähän vinkkejä siihen, että kuinka voi vaikka palautumista tehostaa. Sammutin tarkastuskiertue starttailee toivottavasti taas tässä kevään korvalla. Eli sinne voi tuoda niitä sammuttimia tarkastutettavaksi. Jos on sammuttimia esimerkiksi 30 kappaletta siellä omalla tilalla, niin ottakaa meihin päin yhteyttä, niin me tullaan sitten teille yhteistyökumppanin kanssa niitä tarkastamaan, ettei tarvitse kaikkia roudata sinne meidän tarkastuspisteelle saakka. Menee helpommin niin.
Noi oli teille jatkuvat edut, joita mä äsken näytin. Ja sitten meillä on nytten kampanjaetuna henkivakuutus 20% alennuksella. Tänään sain tiedon, että tämä kampanja jatkuu vielä 8.4. saakka. Eli aikaa on toimia, mutta tämä on sellainen asia, joka kannattaa laittaa ajoissa kuntoon, että sitten turvaa itsensä ja oman perheensä henkivakuutuksen kanssa. Meidän maatila-asiantuntijat on tässä listattuna, eli Olli, Johanna ja Mika auttaa tosi mielellään, eli pirautelkaa heille tai laittakaa sähköpostia. Mullekin saa laittaa, mutta sitten jos on maatila-asiaa, niin Olli, Johanna ja Mika osaa auttaa kaikista parhaiten. Teillä on ollut se veroaamu ja iltapäivä, niin mä halusin nostaa muutamia sijoitusasioita siitä näkökulmasta, että kun te olette nyt saaneet veroasiat kuntoon, niin voitte sitten ne veronpalautusrahat vaikkapa sijoittaa meille. Tämä on semmoinen asia, jota moni ei LähiTapiolasta tiedä. Mä oon tullut siis 2020 LähiTapiolaan töihin ja mullekin tuli vähän yllätyksenä, kuinka hyvät sijoitustuotteet meillä on ja sen takia halusin nyt tuoda muutaman asian niistä esiin. Mun mielestä kaikista tärkeintä on se, että LähiTapiola hoitaa omia varojaan niin kuin ne olisi ihan, tai sijoittaa sitä omaa varallisuuttaan samalla lailla kuin asiakkaiden varallisuutta. Eli te voitte luottaa siihen, että teidän varallisuus hoidetaan niin kuin oma varallisuus. Ja sen takia nämä tuotteet ja palvelut on niin hyviä. Toki siellä sitten hajautuskin parantaa riski- ja tuoton suhdetta. Ja tässä onkin vähän tätä tuottokehitystä noin niin kuin ylipäätään millaista se on nytten ollut viime aikoina. Ja sen takia suositankin, että kyllä sijoituksia kannattaa laittaa varsinkin pitkällä aikajänteellä. Meillä on myös monia palkintoja tästä sijoitustoiminnasta ja varainhoidosta. Eli me ollaan oltu Suomen paras private banking 2020, Suomen paras rahastotalo, paras varainhoitaja Pohjoismaissa ja paras vastuullinen sijoittaja. Ja moni ehkä miettii, että mitä se vastuullinen sijoittaminen on, niin se lisää nykyään vaan sitä tuottoa, eli vastuullinen sijoittaminen on hyvinkin tuottoisaa. Tässä on meidän sijoitusasiantuntijat, yhtä lailla kuin maatila-asiantuntijoihin, niin sit sijoitusasiantuntijoihin kannattaa olla yhteydessä sen jälkeen, kun teillä on ne veroasiat kunnossa, niin pirauttelette Eelille, Jussille tai Juhalle, niin tulee sieltä sitten ne hyvät vinkit. Ja muistatte, että kun se 10 000 sijoitus on meillä, niin tulee vielä se lisäalennus niihin vakuutuksiinkin. Ihan muutama asia vielä loppuun meidän uusimmista tuulista sitten Pirkanmaalla. Eli alkuun sanoin, että asiakkaat on meidän omistajia ja näin on koko Suomessa ja myös Pirkanmaalla. Ja meidän se tulos, kannattavuus ja kasvu, niin se palautuu aina asiakkaiden hyväksi. Ja tänä vuonna erittäin iloisella mielellä saadaan kertoa, että tämä ei ole mikään kampanja-asia, vaan ihan niin kuin pitkällä aikajänteellä, niin asiakkaiden huolellisuus on johtanut siihen, että me on voitu alentaa kotivakuutuksen hintaa ja moottoripyörävakuutuksen hinta laski ihan roimat 10%. Eli nyt kun kevät alkaa kolkutella, niin on oiva aika hankkia moottoripyörä tai sitten kilpailuttaa se olemassa oleva moottoripyörävakuutus. Ja ei ole mikään ihme, että LähiTapiola Pirkanmaa onkin suosituin vakuutusyhtiö. Mehän ollaan paikallinen ja kaikki meidän päätökset tehdään paikallisesti. Jos sattuu vahinko, niin saatte nopeasti apua ja korvauspäätöksetkin käsitellään joutuisasti ihan täällä Pirkanmaalla. Ja toimistoja meillä on vielä ihan se 15 kunnan alueella 13 toimistoa, eli kattava toimistoverkosto. Ja
käytetään paikallisia asiantuntijoita ja kumppaneita silloin, kun on kahinausliikkeiden tarve, eläinklinikoita, rakennusliikkeet, hoitolaitokset, niin huolehditaan siitä, että nämä rahavirrat jää hyödyntämään paikallista elinkeinoa. Paljon tehdään vastuullisuustekoja, ja tässä nyt niistä muutamia listattuna, eli tämä alkusammutus ja hätäensiaputaidot on teillekin erittäin tärkeitä. Ja jos tuntuu, että niihin tarvii pikkasen sparrausta ja päivitystä, niin sitten taas meidän maatila-asiantuntijoihin yhteys, niin he tietää, että milloin taas näitä koulutuksia järjestellään. Ja sen lisäksi niin heijastinliivejä ja heijastimia paljon lahjoitetaan meidän kouluihin ja yhdistyksille. Se on tosi iso elämänturvateko. Ja nyt kun puhutaan siitä, että nämä liikenneonnettomuudet varsinkin nuorten piirissä on kovasti nousussa, niin järjestetään tämmöisiä liukkaan ajon ajoharjoittelukursseja juurikin tässä tammi-helmikuulla. Että saadaan sinne nuorille vähän oppia sit siitä, että millaista se liukkaalla ajaminen on. Kun se on autokouluista tällä erää poistunut se liukkaan radan harjoittelu. Ja sen lisäksi on näitä liikenneturvallisuusluentoja. Sitten me tarkastetaan sammuttimia, niin kuin jo sanoin, niin ihan tosi, tosi paljon 5000 sammutinta viime vuonna tarkastettu muun muassa. Ja sitten on uimakouluja ja pelastusrenkaita lahjoitetaan ja on monenmoista oppilaitosyhteistyötä. Tämän numeron, kun tallennatte sinne puhelimeen, niin voitte sitten olla varmoja, että jos se tien päälläkin jotain ikävää sattuu, niin tästä numerosta saatte parhaiten avun semmoisella kriittisellä hetkellä. Eli muistuttelen sitä aina, että ei sit siinä kohtaa enää tarvitse arpoa, että mihin soittelee, kun se hätä on kädessä, että kannattaa varautua jo etukäteen laittamalla numero muistiin. Uutena tuotteena meillä on tämmöinen yhteismetsä. Ja halusin nostaa tämän sen takia tähän teillekin esiin. Tehän itse hoidatte hyvin metsäänne, mutta jos tulee semmoinen tilanne, että esimerkiksi teidän metsäpalstalle ei ole jatkajaa tiedossa, niin tämä yhteismetsä on siitä hyvä tuote. Lähi-Tapiola haluaa, että meidän tämä Suomen kulta, eli metsät, pysyy todella hyvässä kunnossa. Ja sen takia on uusi palvelukonsepti tähän. Ja tämä on otettu siinä mielessä vastaan hyvin semmoisissakin tilanteissa, että on vaikka riitasa perinnönjako tai muuta, niin yhteismetsällä on sitten päästy asioissa eteenpäin. Jos tämä ei muuten kiinnosta, niin kannattaa käydä sen verran kurkkaamassa tuolla lähitapiola.fi/yhteismetsä. Et siellä on metsäarvolaskuri ja siellä voi käydä laskemassa, että miten se oman metsän arvo sijoittuu sinne samalle alueelle muihin metsiin verrattuna. Eli hyvä työkalu ihan siihenkin. Nyt joo, oli täällä vielä tämä ihan meidän viimeisinkin uutuus, eli jos olette yrittäjyydestä kiinnostuneita tai on joku uusi digitaalinen ajatus, mitä voisi lähteä kehittämään, niin kannattaa ottaa seurantaan Yrittäjät Akatemia, yrittäjät.fi/akatemia ja käydä purkkaamassa sieltä koulutustarjontaa. Tämä koulutus on juuri nyt starttailemassa. Se kestää koko vuoden. Siinä on suurin osa on etänä, mutta on muutamia lähipäiviä. Ja se koulutustarjonta on erittäin laadukasta. Eli siellä on muun muassa Google kouluttaa ja Suomen yliopistoista huippuopettajia. Suosittelen käymään sitäkin läpi, jos on yhtään semmoinen ajatus, että voisi vielä joskus jonkinlaista muuta yrittämistä tai sitten vinkkejä tämän päivän digitalisaatioon ja vastuullisuuteen, niin siellä,
siellä ilman muuta sitten mukavaa ja uusia oppeja. Mulla ei ollut tällä erää sen kummempia. Tässä lyhyet terveiset meiltä ja kiitos, että sain tulla tänne juttelemaan ja näkemään edes muutaman ihmisen ja siellä ruutujen toisella puolella sitten teitä enemmän. Kiitoksia, Hanna. Nyt olisi vielä jonkun verran aikaa, että jos on kysymyksiä Hannalle, niin sinne chattikenttään tai sitten ihan kättä nostamalla, niin voi kysyä. Mielellään vastailen. Ja sitten jos en osaa vastata, niin laitellaan kysymyksiä meidän asiantuntijoille. Kaikki on aivan pyörryksissä veropäivästä. Oh, täys hiljaisuus näyttää olevan. Mutta jos ei ole kysymyksiä, niin ensin kiitän sitä yleisöä siellä omien ruutujen takana. Ja sitten tietenkin Hannaa, että hyvä, että kiva, että pääsit tulemaan. Ja Hannukin vielä tuo taustalla on. Kiitos Hannulle. Pitkä Joo, päivä ja tulee raskas. Vastaukset sitä metsävähennyksen, milloin se korotus. Mä laitan sähköpostilla, tulen sulle, että voit ottaa nettisivulle ja sitten vielä. Niin, itse asiassa jäi käymättä ne etukäteiskysymykset kaksi läpi, niin mä laitan tänä iltana vastaukset. Nyt mä en ole varma, kuuluuko tuonne Hannun? Hyvin kuulu. Tuli jotakin ohjeita, mutta en saa tästä nyt kiinni, mutta Ja näytön jako mä täältä Mä en saa sitä täältä pois, kun mä löydän mun hiirtä. No niin, tuolta. Nyt on näytön jako pois. Onko näin? On. No niin. Sanon vielä kerran, että kiitokset teille, nyt kun me näytään tuolla kamerassa, niin kiitokset siellä osallistujille. Tämä on ollut pitkä päivä, teitä on ollut paljon tuolla linjoilla. Ja Hannun vastaukset äsken kuulu tuolla, että niihin vastauksiin, mihin ei saatu tässä, tai kysymyksiin, mihin saatu vastattu, ne tulee illalla sähköpostiin. Ja kaikki aineistot, mitä tänään on nähty ja kuultu, niin tulee tuonne meidän nettisivuille. Ja sitten videot tulee YouTubeen. Ei tänään vielä luvata, mutta varmaan perjantaina. Suuret kiitokset kaikille ja tekniselle tuelle täällä sekä siellä linjoilla. Ja ei mulla muuta kuin, että tilaisuus on päättynyt. Hyvää kevään odotusta.